Ei se ainakaan näyttää. No siis menit, kun sit sä lähit uudestaan, se oli ääni-tervehdys sitten. Joo, siis se oli vielä niinku sit kaiken lisäksi. Musta tuntui, että mä menin aluksi, siitä mä ehkä menin niinku liian pitkä. Me joudut Katja ehkä soittamaan sen antakseni nyt. Niin just. Koska se lähtee nyt irti toi toinen. Joo. Koskahan nää lumet? Koska taisi niinku. Kyllä mä luulen, että nyt pitäisi olla niin lämmin, että niin. Mitkä? Kappaset. Kappas. On kengityskamoja. Kenkä irti. Joo. Mulla ei vaan niitä naulan, niitä tulee sinne naulat pois hakattua. Tuo kokeilla. Niin, Älä joo. sekoita mua. En sekoita, anteeksi. Voisis mä luotella tää perimmäisiä numeroita? Oli osallistua. Hei, kaveri. Toi oli hyvä kohta. Sä tajunnut.